Luitko viime Hesari? Mitäs siinä oli juttu siitä Kööpenhaminan terrori-iskusta. Mikäs siellä on? Ei hyvin päättynyt se. Miten? Saivat poliisit kaikki. Terroristit? Kyllä. No luultavasti siinä oli vähän jotain pientä vajeetta siinä suunnittelussa, että ei tainnut olla maailman terävimmät kaverit siinä. Reitti on selvä. Ruvetaan hommiin. No niin, nopeasti sitten. Hetkilöä, viime hetkilöä. No, tuli. Jonka? No. Että vyöt. Joo. No. Mennään. Pojat, jos voisitte lopetella tämän ryöstötouhun. Aja nyt perkele! Potkinen rahat siltä autosta. Jos olin mukavaa miten. Mä varmaan, että ei kannata alkaa rosvoilemaan, että jos vaikka niinku... Mitä helvettiä? Miksi tää liikuu? Onpas erikoinen. Mulla on käsi ja mulla on päällä.